Missä kohtaa täällä kävelen? Ai, mä menin väärin. Mä lähdin hiihtolla tuo pitkin käyn. No niin. Niin. Joo, ei, kun mä en tajunnut. Tässä sä näet, että täällä on ihan moottoripyöräkeli todella kiinni. Että se, siinä varmaan yksi oli hakemassa pyöränsä. Varmaan tuolla mäen päällä se odottaa. Ja näin Tampereella tää kevät on mennyt pitkälle. Perhoset ja kärpäset lentelee joka suunnasta. Onneksi ei ole noita asteitakaan plussaa eikä miinusta. Niin joo. Sitten tullaan. Mennään tästä tämmösiä näitä. Nää on hyvät polut, koska nää on sulanut, niin tässä on kivaa mennä. Kuten joo, näette kaikki, niin ei oo yhtään enää lunta täällä Tampereella. Että ihanasti se kevät kyllä tuntuu. Posket punaisena oikein punottaa ja pieni tommonen huure tulee suusta. Se on kevään merkki, kun pakkanen pistää palelluttaa. Joo. Sitten katsotaas vaan, olisiko sitä lunta jossain edes, kun mä en näe sitä lunta missään. Ois kiva nähdä, kun et pitkään niin. Harmittaa, kun se lumi on niin kuin häipynyt kaikkialta. Ja tuossa joku moottoripyörässä varmaan hakee, kun kevät niin pitkällä, että lujaa vauhtia siellä suorastaan suksii sinne pyöränsä luo. Ja täytyy varmaan munkin miettiä sitä moottoripyörän tuomista tänne Suomeen. Täällä on niin hyvät kelit jo, että mutta kun mä menen hukkaan tosiaan ajopäivät. Aurinko paistaa ja ei. Joo. Tietenkin nyt on se vaara, että ne kärpäset tulee suuhun, kun mä näen niin lujaa tuolla. No, huivi. Joo. Näin täällä 8.4.2012 Tampere. Moottoripyöräkelit.